Jaha, terve. Mitenköhän paljon teillä on jää? Jäätä tässä. Katiskan mäntä, vähän reikä sua tässä aikaisiksi. On sitä tai täntä jonkun verran olla. Tuosta otettava. Siellä ei oo mitään, niin otetaan tämä katiska pois. Tämä verran reikkeä tehdä, että saadaan. No niin. Jospa se tuosta soppi tulee. Ja kun ottaa esiin näet tuolla terävällä tuuralla tälleen semmosen paan pohjan, niin se on helppo sitten. Helppo sitten ottaa tuosta tuo se pohja, se lohkeilla on hirmu mukavasti. Nyt otetaan sen verran tuota. Otetaan sen verran tuota tyhmää pois, että onko se katiska ylös? Me otetaan tuon katiska pois, jos siellä ei ole mitään. Ei toina mitään. Tämä on semmonen kokeilu tästä. Kokeilu tästä tämä, että eiköhän se suoraan sitä. Semmonen epäilys on, että siellä ei oo mitään. Mut se nähdään kohta. Tärjet ei tässä liiku varmaan. Jännittää, onko se. Tämä ei oo kutupaikka tämä, että voitais jättää pyytämään. Eikä se mennä. Pian tietysti. Vähän nuuli. No niin. Tätä minä arvasin. Tätä minä arvelinkin, että siellä ei oo mitään. En oo ennen monen vuoteen pitänyt matikkapyytäjä. Kyllä siinä joskus on tullut. Tämän myö jätetään tähän ja otetaan kun reen kanssa ajaa siellä. Kyllä minä tässä kiirettä on hirveästi pitänä, kun minä tiedän tämän, että sieltä ei saata käydä mitään. Pitäisi tuota verkkoa vilkaista vielä. Onhan se nyt jäätänä tuossa.
vähän. Ei lunta oo. Ei oo paljon. Lunta sais sattoo pikkusen, niin saisit tähän aina näihin levyjen päälle. Tuosta. Ei katkaista tuota narua. Pikkusen käypi tuulen henki. Mulla on nyt tuo kuollut kissa tuossa kepissä. Kepissä ja Canonin kamera on niin. Tuo Canonin kamera on hirveen arka tuulelle. Tuulelle. Reikä lapio. On rettutta, mistä on ilman reikä lapio. Nyt muuten tuntuu siltä, että mikä siellä muuten on, mutta naru on tiukka. No, pitää ruveta kahtoa. Hieno on ilma, vaikka pakkasta on eikö tuota littiä lähde 15 astetta siellä rannalla? Mitenhän liukasta tää? Tuossa jään pinnalla niin se on liukas. Hyvä keli olla verkoilla. Jännittäpäs nyt tämä kamera tuohon avantoon ja ruvetaan kahtomaan minkälainen peto siellä mahdollisesti on. Tuosta mennään tuo johto tuonne. Ei kun tuohon tuntuu. Tämän naru on tuossa. Eukkisattussa ei. Niin, otetaan tuota vielä viimeiset tiet pois. Siellä piässä joku kala. Jos on tuolla päässä, niin se on isompi kuin on vetänä tiukka. Nyt se ottaa vähän peliä. Jää, mutta otettapas nuo. No en tiedä, ei tuota jättää
auki se on. Potki. Sillä tyylillä se on tässä alakupiässä. Se miten pahaksi sotkena. Sitten sitä verkkoa. Joo, sillä se oli naruu tiukalla. Ei no. Oho. Iso matikka. No tämä oli mielenen kyytti. Tämä on jo kuitenkin 1,5 kilon made. On. Mikäli et tulla toinen potkija. Tämä on 1,5 kilonen made. On. Nyt oli hyvä kala. Laitapas tuo. Oksuni. No ei. Mistä se on männi? Tuosta. Tuosta on mennyt. On 1,5 kilon matikka. On. Tää ottaa ehkä nuo rukkaset sitten. Ei tuu kyllä kylmät käsi. Otapa kuitenkin, siellä on tullut toinen kala, niin se saattaa olla sotkeutunut sinne. Sotkeutunut sinne jonkun verran, niin saattaa olla pikku hauki siellä nyt sitten toisen. Siitä tullaan oikein kunnon. Hei. Ei minun kannata lisäädä näitä verkkoja. Tästä kuitenkin taittaa käydä. Ei kun siellä on hauki. Siellä on hauki. On kilo, reilu kilo. Ei se 50-sessä pysykkää. Alle kilo hauki paljon. No nyt sitä noita rukkasia ei tässä tarvitse.
Vieläköhän siellä? Missä se on se? Nyt on taas aika rajusti kalaa. Mitenkä se on? Katsotaan miten. No siellä on vielä made. No nythän tämä ruppe mahoittavaksi tämä kalaan tulo. Vieläkin on siellä. Alakuverkko ja kallo on hyrjyvä. Tämä on tyypillinen 50-sen kävä matikka. Tämä kun on silmästä piensä saanut just läpi. Hei! Aukesko se? Hyvä made. Ja sehän se on sotkena ihan mahoittavaksi tämän verran. Olkapa minä selvittelen sitten. Katsotaan onko siellä vielä. Mitenkä se on? Nyt tämä puukko tässä. Nyt on täällä piässä verkkalaa. Taittaa vielä jotain tulla. Mitenkä se tuo näyttää? Tuo verkko ihan siltä, että siellä vielä olisi jotain. Ei taina ole.
katsomas. Onko siellä? Ei oo alaraja. No niin. Vaan nyt on kalaa. Laitapas tuo mikki pois tuosta. Hyvä, että ei puona avaa. Vaan nyt on kalaa. Aika mahtava matikka. On yli 1,5 kiloinen on tuo made. Toki on lähelle kiloon tuo toinen, saattaa ollakin. Minäpä panen tämän kameran kiinni ja mulla on joku aikaa mennä, kun selvittelin tuon verkon tuonne järve. No niin. Kyllähän se oma aikansa otti tuo verkon selvittely. Oli siinä sen verran pahoja sotkuksia, mutta nyt siellä on taas selvä verkko pyynnissä. Tiiä sitten käypikö siihen. Nyt ei niin välttämättä ensi kerralla olisi kalasta. Nyt näitä on aika lailla näitä kaloja meillä nyt. Niin on. Se nyt kun tuo lumi hävisi, niin se varmaan nyt rupeaa liikkumaan tuossa. Oli siinä melkoinen selvittäminen. Tai kelata tuo naru vielä ja sitten lähtee lähettään pois. Pakastuu. Se on varmaan yli 15 astetta nyt pakkasta. Sopivan verikkokeli. Joo, kiitoksia.